perseen suti. Ja se meni ohi. Okay, ja nyt se kiipesi pois, okei. Okay. Tänne näin. Voinut seivaa tossa, mut mä en seivannu. Koska mä elän reunalla. Hyvä. Mikäs se? Ei. Noi sotilaat, miksi te olette täällä? Siis eikö teillä oikeesti oo mitään parempaa tekemistä? Eikö ole? Mun tarkoitus ei oo tapella teitä vastaan, mut mun on pakko. Se alieni kuuli meidät. Kai sä ymmärrät, että me kuollaan kaikki sun takia. Voi vittu! Hetken, missä se menee? Op, op, moi! Mee pois, häivy! Älä tuu lähemmäks. Mee pois, häivy! Miks sun pitää aina kolhia mua? Kusipää. Okei, no ne ihmiset on varmaan kuollut. Noni, joo. Tämä on hyvä asia. Okei, hyvä haulikon kuteja. Näistä nyt pöydän alle. Ei. Jonnekin piiloo vähäks aikaa. Noin. Ees Ripley mahu noin ahtaaseen paikkaan. Okei, mitähän tää tietokone tekee? Tai tää rewire. Mä oon nyt tuolla. Valotus pois päältä. Au! Mitä? Oot sä ihan tosissas? Oot sä oikeesti tosissas tällä hetkellä? Kato miten fiksu temppu se oli. Mun flamethrower on tyhjä. Tän pelin paskin osuus on noi ihmisviholliset. Minkä takia noi niinku normiviholliset ei... Niillä ei oo minkäänlaista niinku ymmärrystä yhtään mistään. Minkä takia? Onko siellä mitään hyödyllistä siellä tietokoneella, mutta olisi ollut kiva katsoa. Tuskin siellä on. Mene sinä nyt helvettiin siitä. Siis niinku, siitä pystyisi luomaan sellaisen todella niinku kiinnostavan ja niinku monipuolisen mekaniikan, että miten sä toimit niinku noitten ihmisvihollisten kanssa? Joskus ne vois tehdä, yrittää haluta niinku tehdä töitä sun kanssa, tai joskus niinku ne on silleen, että mene pois. Niinku, että me ei tapella, mutta niinku, sä lähet nytte pois tai muuten mä ammun. Niin ei, ne on vaan tällaisia... Ne niinku kusee omiin muroihinsa koko ajan ja samalla mun. Niinku ne löytää mun, niin ne alkaa vaan ampumaan ja huutamaan, hei sä oot täällä! Niinku ei se alieni varmaan meitä kuule. No hyvä, nyt toi alieni tappoi ton viimeisenkin. Ah, nyt on lisää vielä. Alieni
karkas. Oi pojat. No niin, mitenköhän tää järjenjättiläinen nyt niinku aikoisten mietti? Se just ampui sitä ja se alieni karkas tonne venttiin. Ja me jo tiedetään, että se alieni voi tulla ties mistä suunnasta ja se on pelottava otus ja se tappaa yhdestä ja mitä nää tekee? Ne seisoo tässä ja jauhaa paskaa. No niin, alieni, tuu tänne talo evästä. Tuu tänne vaan. Tunkeilija. Toi iso musta tommonen 3 metriä korkea ötökkä. Tunkeilija. Tappakaa se. Minä olin täällä ensin. Mä en oo mikään tunkeilija. Assface. Mitenkäs tota niin, tän vois nyt niinku hoitaa? Jos mä nyt vaan uitan nää tota niin viskissä nää jätkät ja... Okei, mä voin tehdä noisemakerin. Aaaaah! Et tuu tänne! Missä ne ihmiset menee? Kun munkin pitäisi päästä niinku eteenpäin täällä joskus. Ja toi on se, kenet mä ammun. Niin, no niin. Ja rauhassa vaan. 1, 2, 3 Noin. Se on ihan tossa. Okei, se on tossa noin. Mä näen sen päälain. Kukkuu! Okei, sinne se meni. Ja sinne munkin pitäis mennä. Eiku, hetkinen, mun ei pidä mennä tonne. Mä voin vaan mennä... Okei, mä voin vaan suoraan mennä tosta noin. Okei, pysyt sä siellä? Et pysy selvästikään. Noni. Tosin täällä voi olla kyllä varusteita, mitä mä voin tarvita. Hyvä, että me saadaan ammuksia, niillä me voitais niinku tappaa niitä sotilaita, mutta se taas pitää niin kovaa meteliä, sit se kutsuu sen alienin paikalle ja sitä ei voi pysäyttää ampumaan aseella ja sit mun pitää vaihtaa tohon liikinheittimeen, mikä kestää kauan ja siinä ei oo panoksia enää ja vittu nää ihmisviholliset vaan tekee tästä pelistä niin paljon paremman, etteikö oo samaa mieltä. Totta kai te ootte. Mikä vitun meteli? Ja joku kokee tarpeelliseksi ampua mua. Koska mähän olen uhka, eikö vain? Jesus! Okei. Okay. Ja mulla on nyt noisemakeri, niin mä teen niin, että mä vinttaan tän noisemakerin tonne. Oh shit! Noni. Näin. Ah, okei. Okay. No, sähän häippäset, kun mä vähän... Oh shit. Ei! Oi, se tönäs mua vaan. Onni onnettomuudessa. Tää inventaariosysteemi on aivan paska, mä vihaan tätä! Anteeksi avautuminen, mutta kun jotenkin tää yksi ainoa kohta on nyt onnistunut tuomaan kaikki tämän pelin huonoimmat osat niinku esille. Tämä yksi kohta. Tämä inventaariosysteemi, niinku se ei näytä pahalle. Niinku jos sä katot sitä, että se, niinku, ei se näytä siltä, että se olisi hirveän paha. Juoks sä pois? Mut uskokaa, se on tosi tönkkö. Se välillä se on hidas,
Ja välillä siinä ei vaan ole järkeä. Se vaan ei tunnu, siis ei vaan tunnu siltä, että se toimisi. Ja mä en... Come on. Okei, okay, Local Departure Bay. Riittäisikö tää nyt? Pääsisinkö mä viimeinkin pois? Yhtään jaksais kuolla enää. Noniin. Hyvä. Pitkän aikaa rasittavin kohta koko pelissä. No ihmisviholliset pilaa ihan kaiken oikeesti. No niin, ihmisvihollisista puheen ollen. Tuolla on tommonen hieno herra taas. Millä mä voisin tappaa sen? Flashbang. No se alieni sattuu aina paikalle, okei. Voit sä lähtee? Mulla on hommia täällä. Niinku fuck off, mate. Noin. Find a way for the torrents to dock. Taas ensin toi. Pääseks tänne? Restore power. Totta kai. No niin, mulla ei mikään hirveen iso alue tässä ole, elikkä tonne... Sei. Moi! Please räjähä! Yeah, that's what you get! Tää kartta näyttää, että tässä on jotain kiinnostavaa. Ei, kun se on tuolla sisäpuolella, okei. Charge back, nice. Oi. Hoi! Hitto, se on ollut voinut henki lähteä. Mene pois! Onneksi noita räjähdepulloja on täällä. Okei, toi pitää leikata toi ovi. Let's go. Äkkiä nyt! Ripley! Noniin! Ollaan käytetty ennenkin, tarvitse kokeilla enää. Hyvin toimii, hyvin pelittää. Fuck man. Why don't you get it? Toinen suunta. Me pois päin. Please. I beg you. I'll suck your dick, jos meet pois. Yeah. Hyvä. Pysy siellä nyt. Ei. Et sä et tuu tänne. Sä et halua tulla tänne vai mitä? Tulee tänne.